Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa välillä taas luontopolku-videon pariin. Nyt on marraskuu 2024 ja Luumäen Orkolan kylälle pitäisi olla tänä kesänä avattu uusi luontopolku. Tai ainakin niin tästä polusta kertovassa lehtijutussa mainittiin. Ja polku lähtee tästä ja vieressä on Salpalinjan panssariesteitä. Siinä on heti postilaatikko, missä on varmaan vieraskirjaa, tai onko siellä sitten reittiopasta. Vieraskirja sieltä näyttäisi löytyvä. Ja siinä on Orkolan luontopolku, pituus noin 4 kilometriä. Tää pitäisi mennä kahden vesistön, yhden lammen ja yhden järven välissä. Ja tonne päin se lähtee. Meitsi lähtee tallustaa sinne ja sä pääset aina välillä mukaan kattoo, mitä reitiltä löytyy. Ja siinä on tosissaan panssariesteitä. Osa on selvästikin alkuperäisessä paikassaan ja tuolla selkäni takana olevat oli valitettavasti ilmeisesti peltoja raivatessa väännetty ja käännetty yhdelle läjälle, että ne oli kaikki kiinni toisissaan suorassa jonossa kylläkin. Mutta eihän ihan kaikkea historiastakaan voida säilyttää. Mut jes! Nyt lähdetään polkua tonne. Täältä näemmä löytyy myös tällaisia kylttejä, mitkä kertoo meille maailmasta ja tästä alueesta. Siinä on haapa ja tekstit on kirjoitettu paikallisella murteella. Ja sitten polun merkinnät näyttää olevan punaisella täplällä. Ja tähän asti meikä on näemmä nauhoitellut ilman mikkiä. Nyt mä pistän mikin päälle, niin tästä eteenpäin varmaan ääni on parempi. Polku on ainakin selkeästi havaittavissa ja näiden punaisten merkkien lisäksi täällä on noita oranssia nauhoja vähän väliä. Ne on ehkä polun tekemistä varten alun perin laitettu eikä meille kulkijoille. Ja sitten toistaiseksi, niin tää on tähän asti mennyt koko ajan panssarieste kivetyksen reunustaa. Näyttää olevan 4 rivistä panssariestettä tuo. Ja tässä kun ollaan pellon vierestä tultu pois, niin noi on alkuperäisissä paikoissaan vielä noi kivet, että niitä ei ole siirrelty. Hieno homma, että on tuommoista historiaa tämän polun vierellä nähtävillä. Ja täällä on näin niiden rakentamisesta kylttiä. Toi täytyy tässä pysähtyä itsekin lukaseen. Nyt se näin mä meneekin polku sitten täältä panssarikivien välistä tonne toiselle puolelle. Tässähän ympärillä on vesistöä tosissaan vähän joka suunnassa. Yleensä tämmöiset esteet on rakennettu kahden vesistön välille niin, että ne blokkaa sen niin sanotusti panssariliikenteen siinä, kun vettä pitkinhän niillä ei mennä. Jaha, tästä varmaan menee tämmöisen lenkin tää polku, että tuolta suunnasta tullaan pois ja nuoli näyttää tänne suuntaan sitten jatketaan. Et ilmeisesti tämä on tämmöinen kiertolenkki tämä osa polusta. Mut nyt mennään sitten niin, että kivet on meidän oikealla puolella. Ja matkahan jatkuu. On täällä näin korkeuseroakin polulle jonkin verran. Ei jyrkkää, mutta kuitenkin ylämäkeä tultu jo ihan jonkin aikaa. Tämä aluskasvillisuus on tällaista ollut koko ajan. Tietysti kun polku ei ole ihan vielä hirveästi tallaantunut, kun on niin uusi, niin oli hyvä, että tuli laitettua saappaat jalkaan näin syksyllä, niin ei varpaa kastu. Jaha, mihin päin tästä sitten jatketaan? Tuonne. Punaisia täpliä on kyllä taajassa. Ja tuo näkyy joku ilmeisesti sammalpeitteinen kalliolakikin tuo edessä kauempana. Ja sinnepä ihan polkukin näyttää jatkoa. Täältä tuli vastaan tollanen siirtolohkare, ei mikään kovin iso, ehkä pari metriä korkea. Mut sitten täältä tuli myös vastaan ihan just rakennettu laavupaikka. Ja tossa täältä just lähti muutama ihminen, pahoittelivatko ovat juuri sammuttaneet tulet, mutta ei meidän ollut tarkoitus syödä makkaraa. Vielä sieltä hyvät tuoksut nousee ja vähän savua tulee. Tää on tämmöselle
mäen harjanteelle. Näin mä tänne tehty, että tonne laskee jyrkempää mäkeä ja tänne on tehty tämmönen, voisiko sanoa näköala paikalle penkki. Tän edestä tippuu ihan jyrkkä kallio reunan tonne alaspäin. Selvästi korkein kohta polulla tähän asti. Ja toi mun matkassa mukana oleva vaimoni tuossa lueskeli tästä paikasta aikaisemmin ja nyt myönnän, että hän oli se, joka tämän paikan pongas. Niin tää piti avata vuotta aikaisemmin, eli vuonna 2023, mutta sitten tuli joku luonnonsuojelusysteemi vastaan, minkä takia se sitten siirtyi ja sitten avajaisia vietettiinkin nyt vuonna 2024. Ja toi on tosissaan just tehty ja hiekkaa tuotu siihen. Ja nuolesta päätellen polku jatkuu nyt tästä sitten tänne. Ja tännehän mekin mennään sitten. Elikkä minä, vaimoni ja sinä. Nyt tähän tulee pikkaisen jyrkempi nousukohta, niin tänne on heti pistetty paksu köysi, mistä voi ottaa apua kädelläni. On helpompi mennä mäkeen, mutta ei tää nyt oo niin jyrkkä, että ainakaan itellä vielä olisi tolle tarvetta. Toki sit jos olisi oikein liukasta jäistä, niin sitten... Ja sit täällä tulee näin, mä vastaan pakettiauto ja joku toinenkin auto. Täällä on tie. No ilmankos täällä näkyy autoja. Ja nythän on tietysti varmaan toi niinku... Tai onkin hirvenmetsästysaikakin, niin... Ei täällä ainakaan mitään pumpumia ole kuulunut, mutta näinköhän täällä olisi metsästäjiäkin jossakin. Enpä tiedä. Mutta tänne kuitenkin nyt mennään ilmeisesti hetken matkaa tietä pitkin. Ei tää polku pitkää matkaa mennyt tota äskeistä tiepohjaa pitkin. Kerrankin oon muistanut pistää kellosta kävelyn päälle, eli se mittaa ja merkkaa mulle reittiä, niin sen mukaan 120-130 metriä oli vain tuo tiepohjaosuus, eli eipä ollut kovin pitkä. Ei ole tosissaan vielä oikein polku tamppaantunut kunnolla tänne mettään. Mutta kyllä täällä hyvä liikkua. Ja tiheetä on metsä. Toi puu ei ole vielä kovin kovaa ollut nuri. Tuolta päästä näkyy, että siinä on ollut niinku rikkooma jo pidempään, mutta varsinaisesti nurisokin pannut vasta ihan hiljattain tuo koivu. Niin tuoreen näköistä repeämän jälkeä. Ja se on nimittäin mennyt tämän polun yli ja päälle, eli se on täytynyt kaatua vasta tämän, ja nyt mä jäin hihastani kiinni johonkin oksaan. Tää on täytynyt kaatua vasta tämän polun tekemisen jälkeen, kun polku menee tästä näin läpi tälle. No, eiköhän noi polun ylläpitäjät tuu sen jossakin vaiheessa siitä katkaisemaan ja siirtämään vähän syrjään. Tosta niin kuin näet, niin suopursua on metsän pohja täynnä ja tuossa näkyy ojaa. Eli tää on ilmeisesti joskus kaivettu, ojitettu ja kuivattu suo metsätalouskäyttöön. Ja tuossa näkyy taas muuten vähän tietä. Näinköhän on sama tie, mitä pitkin hetke mentiin, ja täällä on pieni silta ojan yli. Mutta se, miksi rupesin kuvaamaan, polku jatkuu näin mä tonne, mutta oli tää kyltti ja tää kallio täällä. Täällä puhutaan jostakin. Tässä on niinku vähän kuin olisi luolan kuvaa. Vierenän vuori. Siinä on niinku tulivuorikuva, mutta ei täällä kyllä tulivuorta ollut tällä nurkalla. Sinun uskalla väittää. Mut käydään nyt kurkkimassa vähän tästä, että millainen tää vuori on. Onhan se täällä niinku kuollut suomaista maisemaa tuossa hetken aikaa ja maastoa, niin yhtäkkiä kohoaa tämmönen kallio tänne. Ja näyttää, tästä on ihan selvästi kaivettu maata, mut näyttää olevan tota osittain rapakiveä, niin kuin tosta näette, niin
Rapakiveä ei nyt, kun kato irtoakin tosi helposti, ei töngitä sen enempää, ettei irtoa. Mutta tästä nyt on ihan koneellisestikin kaivettu vierestä. Hienoa. Tuommoista liuskaa on tossa kyllä, ja sitten tuolla on taas ihan sileäpintaista kallioa. Mut palataanpa polulle. Palataan tähän kyltille ja pahoitellaan sitä, jos ääni heittelee, kun taas unohtui välillä mikki pois päältä. Mut siis, tässä on ollut aikanaan tulivuori tällä alueella ja toi on siitä jäännettä. Missäs kohtaa tekstiä se nyt tossa lukikaan? Se oli joskus tautisen kauan sitten, kun maapallo on eri asennossa ollut. Suomi on ollut silloin päivän tasaajan kohdilla. Et tosta on nimittäin kauan aikaa. Se on taiteilijan näkemystä, ei taatusti ole värivalokuvaa. Mut enpä oo siis tätäkään kyllä tiennyt, että Etelä-Karjalassa on joskus ollut tulivuori. Mut nyt polulle. Nyt tultiin poluun tähän asti varmaan vaikea kulkuisempaan kohtaan. Tässä tää tulivuoren jäänne kohoaa oikealla vierellä ja vasemmalla on vettä täynnä oleva oja. Toi on muuten aika korkeakin, enpä. Ei tuo toiselta reunalta näkynyt, että se noin korkea olisi. Tiedä, kuinka korkealle se tuolla päällä nousee. Tää polku ilmeisesti ei kuitenkaan nouse tonne päälle. Ja täällä on sen näköistä jälkeä, että siinä on muuten ollut majava jyrsimässä hetki sitten ilmeisesti. Ei se näitä ole katkaissut, kun noissa on suorapää, mutta tuota yhtä puuta järsinyt varmaankin. Katsotaan, tuleeko täältä majavien tekoisia sitten kenties vastaa enemmän ja vähemmän. Mutta tämmöisessä paikassa menee polku tällä hetkellä. Katsotaan, mitä kohta tulee vastaan. Nyt tulee taas nuoli vastaan ja joku ilmeisesti vanha metsäautotiepohja. No ei tainnutkaan tulla tuolta kauempaa, vaan näytti, että tässä on vähän enemmän pohjaa. Onkohan tuo joku toinen lähtöpiste, kun maisemataukopaikka 50 metriä. No kyllähän me nyt käydään 50 metrin päässä kattoo maisemataukopaikka. Vettä ainakin näkyy joka puolelta. Ollaan noin puolivälissä tuota reittiä kaiken kaikkiaan. Ei ihan vissiin vielä sitäkään. No nyt on edelleen. Siellä oli maisemataukkopaikka ja nyt on levähdyspaikka 50 metriä. Matka ei lyhentynyt yhtään, vaikka muutama 10 metriä ehkä välissä tultiinkin. Mut käydään nyt kurkkaan, minkä näköinen se on, ja jatketaan sitten tonne ihan polulle itselleen, rengasreitille. Tuolla on ainakin jotain penkkejä. Sinne ei kyllä mitään kylttiä vissiin ollut, mutta ehkä siellä joku on täällä maalimerkkiä metsässä. Se on täällä se maisemataukopaikka. Mikä ei mennyt noita maalimerkkejä ensi huomata. Mutta on tossakin niin kuin näet. No joo, onpahan hieno. Hieno järvimaisema kyllä täällä. Mä luulen, että me istahdetaan tohon penkille hetkeksi ja pidetään juomatauko. Nyt menee polku vähän matkaa ainakin tämmöisellä harjanteella. Tuolla se ranta, missä näköalapaikka oli. Ja harjanteen toisella puolella alla on rämessuota. Joo, tällaisella harjantilla vasemmalle puolelle tota laskua ei ole paljon, mutta tonne oikealle rantaan on aika paljon metrejä alaspäin. Kaikenlaistahan tälläkin reitillä on tullut vastaan. Ja sammaletta on paikoin todella paksuja kerroksia. Et luonto ja ilma on ilmeisesti todella puhdasta. Mut ei mitään, katsotaan mitä reitti vielä tarjoaa jatkossa. Saavumme jälleen risteyskohtaan ilmeisesti. Täällä on jotain kylttiäkin ja täällä on nyt myös jotain suojelualueen merkkiä, vaiko? Joo, luonnonsuojelualue.
siitä sinne päin. Linnanmäen. Tai Linnanmäe, niin kuin tuossa lukee paikallisella murteella. Elikkä liittyisiköhän tämä alue jotenkin siihen, miksi tätä ei sellaisenaan, kun alkuperäiset suunnitelmat on ollut, niin olla ilmeisesti saatu tätä polkua tehdä. Tiedäpä häntä. Jos sinä tiedät, niin kommentoi tonne alle, jos tiedät tämän polun vaiheista enemmän. Mutta nyt polku joka tapauksessa lähti tänne suuntaan ja se tarkoittaa sitä, että sinä ja minäkin lähdetään tänne suuntaan. Nyt on ollut kamera vähän aikaa kiinni, mutta näinköhän nääkin on kaatunut polun merkkaamisen jälkeen. Ihmiset on selvästi mennyt tosta yli, mutta tuossa kaatuneessa rungossa on toi oranssi nauha. Niin näinköhän, ja tuossa näkyy itse asiassa, että ennen polku on mennyt tosta, siinä näkyy tallattua jälkeen. Nyt ihmiset on siirtynyt sen kulun tänne. Tuosta välistä, kun on kaatunut tuommoinen eteen. Tuossa näkyy, mistä tulee alkuperäinen reitti ja tästä tulee tää nyt. Täällä on muutakin jonkin verran noita kaatuneita puita, niin kuin tuolla näkyy yhden juuret pystyssä ja näin poispäin. Täällä on vähän tuuli tehnyt tepposiaan. Ja siinä on pitkästä aikaa vähän siirtolohkarettakin. Siinä oli siinä nuotiopaikan kohdalla yksi ja yksi vähän isompi oli tuossa matkan varrella, sitä en kuvaillut, mutta siinä on näin mä seuraava. Kyllä vaihtelee tää maasto. Välillä on havumetsää, välillä on sammaleista kallioaluetta, on ollut suota. Nyt ollaan täydessä koivikossa. Reunoilla toki näkyy havupuuta, mutta tässä menee tää meidän täysin koivupitoinen kaistale välissä. Ja taas ollaan tultu alaspäin ja aina niin alas, että ollaan ihan rannan tuntumassa. Tyyneltä vaikuttaa pinta tossa, mutta tuolla päällä huomasi selvästi, että kyllä täällä jonkin verran tuulee. Mutta tulee semmosesta suunnasta, että tää lahdenperukka on ihan tyynen näköinen. Ja tonnehan kato, vasemmalla nousee kallioinen rinne siitä suoraan ylös, tai ne ihan suoraan, mutta melko pysty suoraan lähtee nousemaan tosta. Ja toivotaan, että tämä polku löytää käyttäjiä. Toistaiseksi tämä on vielä paikoin lähes ummessa, mutta onneksi noita punaisia merkkejä on riittävästi, että reitillä on helppo pysyä. Mutta joo, toivottavasti löytää käyttäjiä riittävästi ja tätä tuodaan esille riittävästi, jotta tämä polku pysyy sitten käytettävänä ja ylläpitäjillä riittää mielenkiinto tehdä tän eteen asioita. Ja nythän me tultiin vielä lähemmäksi tätä rantaa. Hieno keli. Pilvetkin väistyi sillä, että nyt paistelee jo aurinko. Oli täysi pilvessä, kun tähän tulin. Tulimme vaimon kanssa ja näytti siltä, että saattaisi sataakin kohta. Mutta nyt on keli muuttunut kirkkaaksi ja hienoksi. Kyllä kelpaa näin marraskuussa, kun lähes 10 astetta lämmintä ja tämmönen keli. Viereinen vesi onkin näin mä sitten myllylampi. Ja siinä kerrotaan sen kasvillisuudesta sun muusta. Ei oo lampi mikään valtava iso. Tähän se näkyy nyt kokonaisuudessaan. Ja ihan tämmönen soine on tää vähän vajottaa jalkojen alla. Tuntuu ihan kuin pikkuhiljaa vajoisi alemmas ja alemmas. Äsken sanoin, että tyyni lahdenperukka, mutta ei se mikään lahdenperukka ollut, se oli koko lampi. Pari mökkiä näkyy tuolla vastarannalla kuitenkin. Ja polku jatkuu tonne seläntaan, eli sinne mennään. Ja meillä täällä matka jatkuu. Tässä on jonkin aikaa taas menty niin, että on ollut kamera kiinni. Mutta hienosti kyllä paistelee tähän kohtaan toi aurinko tuolta. Tietysti tähän aikaan vuodesta, niin se on aika lyhyt aika vuorokaudesta, kun keli on tällainen.
mutta tai kelihan voi olla, mutta että aurinko on näkyvillä, niin se on aika lyhyt aika. Mutta onneksi se nyt paistelee ja taas noustiin tämmöiselle mäelle välillä. Ja tossa näkyy suurempi notko ja sen takana toinen korkeampi mäki. Ja mä olettaisin, että siihen harjanteella me tuossa yhdessä vaiheessa mentiin tuonne päinvastaiseen suuntaan. Varmaan en tietysti uskalla olla. Mutta kyllä on monipuolinen reitti tämä uusi luontopolku. Suosittelen tulemaan. Täältä tulikin sitten varmaan tähän asti reitin jyrkin alamäki. Mutta niin kuin olisin yhdessä ylämäessä, itse asiassa ainakin yhdessä alamäessä ollut aikaisemmin, niin täällä on taas köyttä, mistä ottaa kiinni, jos haluaa lisää tukea. Eikä se nytkään välttämättä huono idea olisi, kun vähän on toi maa märkä, niin on tietysti jokseenkin liukas tää sammaleinen rinteen pinta. Itse asiassa samalla aikaisesti just automaattisesti tarras kiittoo köyteen, kun se tossa ihan polun vieressä oli. Ja äsken kun sanoin siitä notkon toisella puolella näkymästä mäenharjanteesta, niin kyllä mä oikeassa olin ihan muutama metri siitä, kun lakkasin kuvaamasta, niin siellä harjanteen päällä näkyy se nuotiolaavun katto. Niin kyllä se kyseinen harjanne oli. Ja ojienkin yli täällä on tehty tällaiset kunnolliset siltasysteemit, niin on helppo mennä, ei tarvi loikkia. Ja tänne päin jatketaan. Mä tossa juuri päätin ennen näitä loppuhöpinöitä, niin että mä julkaisen tämän videon nyt heti seuraavana keskiviikkona. Sähän tiedät sen tietysti jo tätä katsoessas. Ja tämä siksi, jotta edes tämänkin videon kautta tulisi edes pikkasen käyttäjiä tälle polulle jo näin syksyllä 2024, jotta tämä polku muodostuisi tänne paremmin ja tulisi tunnetummaksi ja tiedetymmäksi. Mä oon jo aikaisemmin tuohon Vilmin yläreunaan tai keskelle tai alareunaan, mikä nyt onkaan ollut sopiva kohta, niin laittanut lähtöpisteen, mistä tämä polku lähtee, ja se lukee tässä ruudulla myös nyt. Niin sun on helpompi tänne tulla, koska ainakin se nettiartikkeli, mistä me tää pongattiin, tai siis rakas vaimoni, niin siinä ei mainittu muuta kuin, että se on tällä kylällä. Ei mainittu mitään, että missä on lähtöpiste. Niin mekin löydettiin tää niin, että ajeltiin hiljalleen tuossa kylän läpi ja sitten nähtiin se postilaatikko ja pieni nuoli, että luontopolku pituus noin 4 kilometriä. Mut sun on se helpompi löytää, kun sä tiedät nyt tarkka osoitteen. Ei mulla muuta tällä kertaa. Tuu ihmeessä tänne, jos et nyt tänä syksynä, niin viimeistään ensi keväänä. Ja saa tänne varmaan tulla talvellakin. Ihailemaan muun muassa noita hienoja panssariesten rivistöjä. Nähdään, se on moro!